kommentoi. Nyt on aika puhua syvällisiä ja jälleen palauttaa tää mun vanha videosarjani takaisin eläviin kirjoihin. Ja ne, jotka ei tiedä, mikä tää mun videosarjan tarkoitus on, mä en tiedä, mulla on hyvin paljon uusia seuraajia, niin varmaan tiedä. Niin tässä videosarjassa on tarkoitus se, että mä puhun ihan täysin omana ihtenäni kameralle. En siis esitä Jone VD:tä, kaikki varmaan tietää tässä vaiheessa, ja että se Jone VD-videossa, se hyperenerginen Joona, että se on vähän semmoista ylienergisoitua näyttelyä ja näin poispäin. Mutta tässä videosarjassa mä puhun ihan omana ihtenäni kaikkia mua askarruttavista asioista kameralle. Ja puhun niin kauan kun mä näen itse tarpeekseni niin kuin puhua siitä asiasta. Tää saattaa olla joko puoli tuntia tai tunnin pitkä tai vähän lyhyempi. Mä puhun niin kauan kun vaan jaksan. Mutta tässä videossa ei ole tosiaan mitään ns. Hauskaa tai mitään huumoria ripoteltuna tai hienoja edittejä tai näin, vaan minä ja kamera ja aiheet, mistä mä puhun kameralle. Mä voisin aloittaa ihan kertomalla omista kuulumisistani, ja voin sanoa, että mulle kuuluu oikein hyvää tällä hetkellä, eli koulu on tällä hetkellä mennyt aika helposti, meillä on ollut aika yksinkertaisia koulujuttuja näin, että ei ole hirveän isoa stressiä sieltä päin tullut, ja ylipäätään päivät alkaa olemaan koko ajan aurinkoisia, siellä on nytkin tosi hyvä ilma, niin mä alan olemaan todella niin kuin innossani siitä, että kesä alkaa oikeasti lähestymään, ja lumi alkaa pikkuhiljaa sulamaan ja ihan myös täällä Lapissa asti pikkuhiljaa alkaa lumet lähteä. Ja mä kyllä dikkaavan tosissani siitä. Ja ylipäätään jotenkin tuntuu, että samalla kun on tullut aurinkoisempia päiviä, niin itsekin alkaa olemaan taas jotenkin virkistyneempi päivillä. Ja se on tosi siistiä. Mulla on ollut tosi hauskoja prokkiksia täällä YouTuben puolellakin tällä hetkellä menossa. Esimerkiksi just tällä hetkellä mulla on menossa tää mun striimiviikonloppujuttu. Okei, tässä vaiheessa kun mä julkaisen tämän videon, niin se striimiviikonloppu jo ohi. Ja sitten ylipäätään striimistä tuli mieleen, että muistaakseni viime nyt puhutaan syvälliseen videossa, mä puhuin siitä, että mä haluaisin lisätä näitä pelivideoita mun kanavalleni. Mähän aloitin Jone VD-kanavani nimenomaan tekemällä retropeleistä pelivideoita. Ja mulla on koko ajan tullut enemmän ja enemmän himo tehdä taas jotain pelivideoita. No mulla on se probleema, että mä en ole vieläkään keksinyt, mikä se formaatti tulisi varsinaisesti olemaan, koska Let's Play ei tule kysymykseen mun kohdalla, mä en dikkaa sitä tehdä. Ja sitten ehkä sellainen hauska kollaasi tavalla, että mä pelaan jotain. Se on niinku Let's Play, mutta mä käytännössä laitan parhaat palat siihen ja vähän revittelee huumorilla. Semmonen periaatteessa, mutta ei hirveästi ehkä kuitenkaan kiinnostaisi. Ja periaatteessa mä haluaisin, että se olisi jotain arvostelun kaltaista, mutta sitten taas toisaalta mä en haluaisi mitään peliarvostelua alkaa tekemään. Se kuulostaa jotenkin raskaalta. Mutta en mä tiedä, mä haen vähän paikkaani. Ja tuota, mä oon tällä hetkellä tehnyt sen retropelit-videon ja sitten top 10 parasta niin kuin omaa lempparipeliäni, niin ne oli hauskat projektit tehdä, todennäköisesti jotain ton kaltaista mä tuun tekemään pelien kohdallakin. Ja sitten seuraavaksi mulla on ollut myös tää tupla-projekti, me tehtiin tuplan kanssa yhteistyössä se aivan törkeä siisti video, ja mä oon oikeesti tosi innossani ollut siitä. Ja jotkut oli vähän hämmentyneitä siitä, kun mä oon monesti sanonut, että mä en mielelläni lähde mukaan noihin tavallaan firmojen ja yritykseen näihin juttuihin, mitä multa kysytään. Siis monethan kysyy multa just, että hei, haluaisinko olla jossain projektissa mukana tai mainostaa heidän tuotteitaan X, tässä on tää deodoranttipurkkia silleesti. Mutta tupla mun mielestä teki oikein sen lähestymisen. Plus, että mä näkisin, että jos firmat ottaa yhteyttä, niin siinä pitää kuitenkin pysyä se oma vapaus tehdä siihen juttuun, koska mä en halua, että mun kanava menee todellakaan mainosvyöhykkeeksi. Ja voin ne rehellisesti sanoa, että mun mielestä liian moni suomitubettaja on ikään kuin tippunut siihen mainostuksen syövereihin. Siis ne tekee koko ajan jotain mainosvideoita. Ja ei siinä, voi olla mainosvideo, voi olla sponsorivideo, mutta se, että se tehtäisiin sillä tavalla fiksusti, niin että sillä videolla on muutakin viihdearvoa kuin vaan se, että tässä nyt mainostetaan jotain. Sen videon pitää antaa myös jotain muuta niille katsojille, koska se on muuten vaan jotenkin niin köyhä video kokonaisuutena ja sisällöltään. Mutta tuplan kanssa tosiaan se oli mahtavaa, koska me päästiin toteuttamaan videota, minkä tekemisestä mä oon aina haaveillut. Silloin vuonna 2009 mä haaveilin, että mä pääsin tekemään hienossa studiotiloissa, jossa olisi aika hämärät valot ja näin poispäin. Että pääsin tekemään baby-videon ja siinä voisi olla mua vastassa nimenomaan joku oikea salibändipelaaja. Ja mikä parasta, tuplan kautta me saatiin MM-tason pelaajan mukaan. Kiitoksia vaan Miko Kailialalle siitä. Ja se oli tosi niinku siistiä. Ja mä sain käsikirjoittaa itse sen tuplan, se käsikirjoituksen siis siihen videoon, miten se tulisi menemään. Ja se oli hyvin samankaltainen kuin silloin, miten 16-vuotias Joona olisi sen kirjoittanut. Ja mä oon innoissaan siitä, että tupla antoi mulle sen vapauden tehdä sen käytännössä näin. Ja mikä parasta, mä sain vielä Samin kanssa tehdä sen tuplatreenit videon sitä ennen, jossa mä mukaan niin kuin harjoittelin sitä koitosta varten. Ja
näin. Ja siitä videosta tuli tosi makee ja mä en voi muuta kuin kiittää tuplaa siitä, että kiitoksia, että annoitte mun tehdä sitä, mitä mä olin aina halunnut tehdä, ja viimein mä pääsin siihen käsiksi. Ja se video on nyt siellä mun kanavalla, niin se video, mistä mä aina haaveilu. Aivan törkeen siisti juttu. Ja siinä oli mukana myös muita tyyppejä, siellä oli muun muassa Herbalisti, siis Juuso, ja Stunt Freaks tiimiä ja Miisa ja tällä tavalla. Ja siinä oli osa Töttöröltä ja osa oli tullut sitten Splayn kautta. Siellä oli Miisa ja minä Splayn kautta. Kannattaa käydä tsekkaamassa ehdottomasti myös se Miisan video, siitä se skeittas siinä. Miten mä menisin unohtaa, mitä se teki siinä. Tuohon muuten mun täytyy puuttua. Kun monet on kysynyt, että onko mä mukana Splay-verkostossa, niin mä voin nyt sanoa sen suoraan tässä, että en oo mukana Splay-verkostossa. Mun piti alun perin mennä mukaan siihen, mutta koska mun vanha partnershippi on tällä hetkellä Maker Studiosilla, ja mä yritin ottaa niihin yhteyttä, että hei, voisin irti sanoa mun sopimukseni niin, että mä pääsen menemään Splaylle, mutta Makerilta ei tullut minkäännäköistä vastausta, ja sen takia ikään kuin jumahin Makersille ja en päässyt sitten Splaylle menemään just sen takia, koska Makersit esti sen mulla. Ja, tai siis ne vastas mulle myöhässä, että ei onnistu, että sulla on niinku uusiutunut tää sopimuksessa, että et voi niinku mennä tai jotain tällä tavalla. En muista, miten se viesti meni, kun siitä on sen verran kauan aikaa. Ja se oli totta kai harmi, mä olin silloin oikein innossa menossa Splaylle, mutta nyt niin kuin nykyään Makerin kanssa meillä on alkanut jutut toimimaan ja yhteydenpito on ollut tosi hyvä. Ja niin, Makerin kanssa on yhtäkkiä vaan kaikki alkanut toimimaan, niin mä en tällä hetkellä näe syytä, minkä takia mä lähtisinkään siitä, koska se nyt alkoi kuitenkin toimimaan. Sikäli harmi, koska mä olin ensin menossa Splaylle, mutta koska Makerin kanssa meillä nyt menee hyvin, niin taidan pysyä kuitenkin Makerillä ja tsekataan, mitä siitä tulee. Mutta silti mä oon tosi kiitollinen siitä, että Splay antoi mulle mahdollisuuden olla mukana tuplan kanssa toteuttamassa tuon videon. Kiitoksia vain kovasti vielä siitä. YouTubesta mulla on ollut viime aikoina kaikennäköisiä mielenkiintoisia ajatuksia päällä. Ja se on jotenkin hassua nyt, kun YouTubekin alkaa olemaan kuitenkin jo niin isossa merkityksessä myös omalla kohdallani. Ja ylipäätään, koska alun perin se ei ollut, mä tein vaan baby-videoita ja nautin siitä, että mä sain vähän editoja videoita ja laittaa ne sitten sinne. Ja sama oli tämän Zone VD-kanavankin kanssa. Mutta yhtäkkiä jotenkin YouTuben merkitys on noussut itselläkin aivan niin kuin törkeästi suuremmaksi. Ja tavallaan nähnyt kaikkia mahdollisuuksia, mihin YouTuben kautta pystyy päästä ja tälleen. Se on aika hämmentävää. Mutta mikä myös on hämmentävää on se, että viime aikoina mulla on tullut aivan hirveästi uusia seuraajia. Justiin, kyllä mä ymmärrän minkä takia näiden tuplaprojektien takia ja pari mun videotani, esimerkiksi yläaste ja alaasten traumat, ikään kuin löi itsensä läpi, niille on tullut yllättävän paljon näyttökertoja ja näin poispäin. Ja oletan, että ihmiset on sieltä paljon niin kuin löytänyt mua. Mutta se on hämmentävää, koska mä en vielä tänäkään päivänä oikein tiedä, että mihin suuntaan mä oon niin kuin menossa tää mun Zone VD-kanavani kanssa. Koska mä olin ensin silleen, että mä voisin tehdä niistä retropeleistä videoita. Sitten mä olin silleen, että voisin kokeilla tehdä vlogeja. Ja sitten mä tajusin, että hetkinen, mun mielestä vlogit on aika tylsiä tehdä, koska yleensä niissä ei pääse hirveästi revittelemään videoissa. Ja mun tarkoitus oli nimenomaan lähteä murtamaan sitä perussuomalaista ajattelua, tai siis ei ajattelua, vaan perus sitä stereotypista suomalaisen kuvaa, että suomalaiset puhuu hyvin matalalla äänellä, ovat aina tuon niin seteliä ja minä en ikinä hymyile. Vaan mä haluaisin nimenomaan olla just päinvastainen ja olla mahdollisimman energinen kameran edessä ja tuo jonkinlaista iloa omalla persoonallani tavallaan videoiden kautta tai jotain tällaista. Samaa mitä mä tein baby-videoiden kanssa, mä haluaisin olla energinen niissä. Ja niin, mä vaan tein ensin niitä vlogeja ja sitten sen jälkeen mä päätin, että kokeillaan tehdä myös vähän sketsejä. Ja sen jälkeen mä tein jotain aivan sekaavia projekteja. Ja nyt mä oon tässä. Mä oon tehnyt hirveästi kaikennäköisiä erilaisia videoita. Mulla on playlistoilla niin pelivideoita, jotain harvaksia tai mielipidevideoita, vlogeja, sketsejä, extra videoita, jotka voi sisältää ihan mitä tahansa. Mä en vieläkään tiedä, mitä mä tekisin mun kanavallani. Mutta musta tuntuu, että mä oon aika lailla oikeassa suunnassa sen kanssa, että mä voin nimenomaan tehdä ihan mitä tahansa videoita mun kanavalle. Eikä niin, että mä teen pelkästään tätä tai pelkästään tätä ja just tällä tietyllä tyylillä. Mutta se myös hämmentää monia mun katsojiani, koska monet saattaa esimerkiksi supata mut siitä syystä, että mä vaikka teen blogivideoita. Yhtäkkiä mä romautan joku top 10 meikäläisen lemppari videopelit videon, niin sitten on vähän sillai, en mä supannu sua tämän takia. Ja nyt etenkin kun mulla on ollut niin kuin paljon yhtäkkiä tullut uusia seuraajia, niin esimerkiksi mä huomaisin siinäkin, että kun mä tein ton mun striimi viikonlopputiedoten videon, niin mulle tuli aivan mieletön määrä niin kuin unsubscribeja. Siis tosi paljon ihmiset unsubscribeissa. Mä oletan, että se on just sitä, että
silloin kun subscribeattiin, niin oletettiin, että tää jätkä tekee tällaista matskua, mutta sitten todettiin, että sen tekee myös tällaista, joka ei mua kiinnosta, niin sitten tavallaan vaan nakkaa poista. Ei sittenkään, ei kiitos tällaisia videoita. Mutta se on hyvin mielenkiintoista, ja mä ymmärrän sen, että ihmiset eri syistä haluaa seurata ihmisiä, mutta mä vaan toivon, että ihmiset ymmärtää, että aina joka tapauksessa mä haluan tehdä just sitä matskua, mitä mä oon aina halunnut tehdä, enkä sillä tavalla, että hei, että jos mä teen jotain yläasteen traumavideoita ja ihmiset dikkaa niistä paljon, niin mitä jos mä tekisin seuraavaksi lukion traumavideot, sitten tekisin armeijan traumavideot ja näin poispäin, koska ihmiset tykkää niistä, ihmiset tykkää kahtoa niitä. Miksi mä tekisin vaan tolla tavalla? Koska se ei ole kovin hauskaa. Mä haluan tehdä vähän laidasta laitaa, kokeilla erilaisia tyylejä. Ja mä en tiedä, mä todennäköisesti menen tällä mun vanhalla tyylillä, että mä teen vaan sekavasti kaikkea roskaa mun kanavalle. Mutta voi olla myös, jos mä keksisin jonkun hyvän idean, niin mä tekisin aina formaatteja esimerkiksi erikseen. Joku pelikorneri, sitten olisi joku vlogikorneri ja sitten olisi jotain, siis niin, että olisi selkeästi näin. Mutta todennäköisesti mä vaan dumppaan kaikkia random videoita ja sitten YouTuben omissa playlistoissa, niin mä voin ikään kuin lajitella niitä. Mennään eteenpäin, mä oon hirveäkään puhunut tästä samasta. Tuli yhtäkkiä mieleen, että mä oon kohta 22-vuotias. Mä täytän 4.4. itse asiassa 22 vuotta. Ja musta tää on hyvin pelottavaa. Musta on oikeesti tulos aika törkeen vanha. Mutta niin en mä tiedä. Onneksi ihmiset sanoo, että mä en näytä kovin 21-vuotiaalta. Monet sanoo, että mä näytän 15 tai 16-vuotiaalta. En mä tiedä näytänkö mä, mutta kuitenkin se on hämmentävää. Ja pikkusta ikäkriisiä alkaa kyllä taas pikkuhiljaa laittaa, mutta toisaalta mä oon aina mennyt sillä asenteella, että tee mitä haluat tehdä, älä välitä muiden mielipiteistä, ja jos haluat tehdä lapsellisia juttuja, niin sitä teet, jos sä et dikkaa tehdä sitä, niin se on siistiä. Mulla oli joku syvempi ajatus mielessä tästä, että mä täytän kohta 22, mutta mä en nyt unohdin mitä se oli, joten mennään eteenpäin. Mä aiheutin tuossa joku kuukausi sitten vähän hämmennystä, kun mä kirjoitin tuosta Tube Family Nightista pienen tekstin ja jaon sitä muun muassa Twitterissä. Ja mä puhuin siitä, miten mun mielestä Tube Family Night-tapahtumaa ollaan vähän niinku väärällä tavalla lähdetty viemään eteenpäin. Ne, jotka ei tiedä mikä tapahtuma on, niin se järjestettiin ekan kerran viime vuonna, 4.4. tuolla Helsingissä Gloria-salissa. Ja tarkoitus on se, että nimenomaan katsoja pääsee näkemään niitä YouTubettajia, joita ne seuraa päivittäin. Ja pääsevät heidän kanssa jakamaan pienen hetken tyylin keskustelemaan heille. Ja samalla lavalla pyörii kaikenlaista erilaista niin kuin toimintaa ja näin poispäin. Formaattina aivan törkeen siisti idea. Ja voin myöntää, että se eka Tube Family Night oli kyllä kieltämättä hyvin mielenkiintoinen niin kuin kokemuksena ja silleesti se oli siistiä. Mutta oikeastaan vasta myöhemmin on enemmän alkanut tarkasti miettimään sitä niin kuin tapahtumaa. Enemmän ehkä katsojankin näkökulmasta ja siitä, miten se pitäisi rakentaa. Mun mielestä se Tube Family Nightin ohjelma on vaan jotenkin tosi tökerö, miten se on niin kuin luotu. Ja kyllä mä tiedän, että monet tekee ahkerasti sen eteen töitä. Minä en yllättäen, koska en ole siinä mukana. Mutta silti mua syyllistettiin siitä, että mä en oo antanut omia mielipiteitäni siitä, että voitais kehittää Tube Family Nightia. Minkä takia antaisinkaan? Mä en oo messissä siinä jutussa. Mä olin ekana vuonna mukana siinä, tai siis ekalla kerralla. En mä enää syytä, että mulla olisi mitään vastuuta tavallaan huolehtia tästä seuraavasta Tube Family Nightista. Mulla on täys oikeus kertoa mielipiteeni siitä. Ja mun mielestä vaan se on mennyt niin väärille raiteille. Ja siinä liian vähän ollaan ajateltu sitä, että se kohderyhmä oikeasti tulee olemaan pääsääntöisesti sitä 10-17-vuotiaista nuorta, niin miksei sitä tapahtumaa voisi enemmän niin kuin tehdä myös sen mukaiseksi, että se on niin kuin sille kohderyhmälle osoitettu. Mun mielestä esimerkiksi se editointipaneeli on hyvin tökerö idea, koska miettikää, sinne tulee siis näitä nuoria kahtomaan sitä, ja editointipaneelissa siellä on tosi mielenkiintoisia ihmisiä, siis henkilöitä, joita ne seuraa päivittäin, ne haluaa kuulla niistä jotain asioita, jotain insidereita tällaista. Ja täällä on nyt kaikki ne mielenkiintoiset henkilöt. Ja sitten ne puhuu pelkästään editoimisesta, siitä miten ne editoi videoita. Me saadaan tosi vähän irti tommosella aiheella niistä kaikista mielenkiintoisista panelisteista. Editointi, se voisi olla tyyliin yksi kysymys tai kaksi kysymystä aiheesta vähän eri tavalla niin kuin osoitettuna. Mutta että koko niin kuin paneelin aihe on editointi, eihän se anna oikein varaa mihinkään. Plus, että ketään nuorta tuskin kiinnostaisi kuulla editoimisesta. Mua ei ainakaan itseä edes kiinnostaisi näin YouTubettajana kuunnella editoimisesta. Ja
en mä tiedä. Se on tosi outoa. No sitten kans nuo hauskat skabat, mitä mainostettiin Tube Family Nightin omalla Facebook-sivullaan. Okei, mä ymmärrän nuo haasteet, jotka on tuttuja YouTubesta, sun muut pienet skabat, niin ne on ihan hyviä juttuja niinku ohjelmanumeroiden väliin, siis sillä tavalla kun ne valmistelee siellä taustalla lavalle jotain, niin sitten joku henkilö X voi jonkun ihan tosi pienen hauskan haasteisena vetää. Mä näin ymmärrän. Mutta että se olisi ohjelmanumero, mitä voi ihan mainostaa niinku siellä Facebookissa Tube Family Nightin omalla sivulla, niin ei se ole sellaista viihdettä, ei ole todellakaan sellaista hauskaa viihdettä tai tarpeeksi merkityksellistä, että sitä pitäisi mainostaa ihan erikseen, koska se on vaan hyvin köyhää huumoria tai sellaista viihdettä, mä en oikein sitä ymmärrä. Ehkä kaikista eniten mulla pisti silmään se iltatilaisuus K18 juttu, koska mun mielestä se antoi siihen vaan sellaiseen sävyyn, että okei, että lapset heitetään 7 pois ja sitten myöhemmin, niin samalla hinnalla aikuiset pääsee vielä juopottelemaan keskenään. Semmoisen kuvan se mulle siis antoi. Mä en niin kuin näe tarpeelliseksi sitä, minkä takia sen tavallaan tapahtuman nimissä piti mainostaa myös tällaista iltatapahtumaa, koska kyllähän nyt me kaikki ymmärretään, että yleensä on näiden tapahtumien jälkeen jonkinlaiset jatkot vanhemmalla porukalla, joka on täyttänyt 18, ja ne saattaa mennä baariin hiukan rentoutumaan parille oluelle tai jotain tällaista. Mutta että lähdetään niinku tapahtumaan, jonne tulee pääsääntöisesti vaan lapsia ja nuoria, niin lähdetään tapahtuman omalla sivulla oikein mainostamaan vielä sitä, että sitten sen jälkeen K18 jatkot jossain, niin mun mielestä se on vaan hyvin epäolennaista ja semmoista, että se ei ole tarpeellista, koska samanlaiset huvit oltais voitu ihan oman puskaradion kautta järjestää ihan vaan yksinkertaisesti silleen, että hei, tapahtuma on ohi, nyt tämän jälkeen mennäänkö yhdessä jonnekin baariin käymään. Se olisi voitu näin yksinkertaisesti tehdä, mutta en sitä tiedä, mikä tuossa on ollut oikein tarkoituksena, mutta kokonaisuudessaan tuo Tube Family Night on mun mielestä mennyt koko ajan vaan huonompaa suuntaan ja en tykkää siitä, minkälaisia askelia se on ottanut eteenpäin ja tämän vuoksi en ole menossa itse Tube Family Nightiin enää. Joka on sinänsä sääli, koska mun mielestä se oli hyvin lupaava. Siitä on taas voitu saada vaikka mitä hauskaa aikaa, mutta se nyt on tällä hetkellä mitä on. Mutta onneksi meillä on Tubecon. Tubecon on tosi siisti juttu, sinne ehdottomasti on menossa ensi kerralla. Mutta niin, on se silti sääli, mitä tapahtui Tube Family Nightille. Mä melkein toivoisin puoliksi, että olisi tulossa joku toinen tapahtuma, tällainen ketju tai tällainen, joka myös liittyy YouTubeen, mutta se oltaisiin tehty vähän erilaisella tatsilla, enemmän suomalaista YouTubea tukevaksi ja palvelevaksi. Ja viimeinen asia, mistä haluaisin vielä puhua, on minä ja mun ilmaveivausjuttu. Ja tää viittaa nyt samalla siihen tuplajuttuun, kun mä tein sen ilmaveivausjutun. Mulla on viime aikoina ollut aivan hirveä haikeus noihin veivijuttuihin, mitä mä ennen tein, koska ennen jossain vaiheessa käytännössä koko ilmaveivausharrastus, se oli melkein niin kuin koko oma elämä. Siis mulla se intohimo oli niin suuri siihen lajiin. Kaikki se veivi-yhteisö, kaikki niiden veivi-videoiden tekeminen ja päivittäin hauskinta hommaa, kun mentiin pihalle, oli se, että jos oli sillä tyyli, että mitäs mä voisin tehdä täällä pihalla, niin ekana sä otit veivimailan ja pallon ja aloit harjoittelemaan uusia temppuja. Mulla on ollut aivan törkeä haikeus niihin aikoihin, koska se ei ollut ahkeruutta, vaan se oli pelkästään sitä intohimoa. Se ei tuntunut mitenkään työläältä ottaa sitä mailaa ja alkaa harjoittelemaan uusia temppuja, vaan se... Mä kaipaan sitä innostusta, sitä samanlaista, ymmärrättekö? Että mä siihen aikaan, joskus sitten kun mä ihan vähän aloin niin kuin olemaan ei niin kiinnostunut veivauksesta, niin mä kokeilin erilaisia pieniä freestyle-juttuja esimerkiksi. Siis jotain pieniä temppuilua, kynän pyörittelyä oli esimerkiksi jönglöörausta ja siis jotain tällaisia juttuja. Niin viime aikoina mulla on tullut hirveä haikeus ja mä en nyt oikein tiedä, että miten mä tästä etenisin. Mulla olisi hirveä mieli periaatteessa aloittaa joku uusi harrastus, joka myös kaipaisi tällaista samanlaista paneutumista ja harjoittelua siihen, niin että sä oikeasti oppisit hyväksi siinä. Tai sitten niin, että mä alkaisin taas tyyliin hiukan aktiivisemmin harjoittelemaan näitä veivi-juttuja. Mä en ole siis viime aikoina oikeasti tyyliin, puhutaan 3 vuodesta, no 3 vuoteen, käytännössä tyyliin yhtään kunnolla harjoitellut veivi-juttuja, mutta nyt on kyllä kieltämättä tullut taas niin kovat himot, että mä en tiedä, että alkaisinko taas tyyliin harjoittelemaan veivausta ja yrittää siinä taas saada jotain aikaan, vai keksisinkö jonkun uuden lajin, mitä alkaisin tekemään, koska nyt on tällä hetkellä niin kova tarve ainakin jotain alkaa oppimaan, ja musta tuntuu, että se voisi olla joku tämän kesän projekti, että mä voisin jotain alkaa harjoittelemaan. Kiva, kun mä muuten puhun jo kesästä, mutta kuitenkin kesä on jo kohta. Kuitenkin kesäprojektiksi ottaisin, että mä harjoittelisin jonkun tietyn taidon,
mitä mä voisin alkaa harjoittella. Mulla ei ole vaan vielä mielessä, mitä se voisi olla. Että periaatteessa mua kiinnostaisi, että se olisi jotain, no joskus mä haaveilin hyppykeppi freestylista. Ja vaikka mä nykyään saisin hyppykepin, niin musta tuntuu, että mä nykyään olisi niin kylmäpäinen, että mä vihtisin lähteä harjoittelemaan jotain hulluja takaperivoltteja hyppykepillä, koska musta tuntuu, että mä oon vähän kerennyt nössöytyä siitä 16-vuotiaasta Joonasta. Mutta en tiedä, jotain tällaista pitäisi tällä hetkellä miettiä. Jotenkin ylipäätään YouTube-jutut on siistejä tehdä ja näin, mutta nykyään niin YouTube kuin sitten koulu ja nämä on vienyt niin paljon aikaa sitä liikunnalta, mitä mä ennen harrastin, että tavallaan mä oon ollut aina hyvin liikkuvainen persoona, niin nyt se liikkuva Joona tällä sisällä suorastaan huutaa, että tee jotain, keksi tehdä jotain, niin mun täytyy alkaa fiidaamaan sitä Joona, keksiä jotain hauskaa, mutta niin. Mulla on ikävä veiviaikoja. Mut joo, mä koitan keksiä jotain, mitä mä alkaisin tekemään. Mutta oikeastaan tällä kertaa mulla ei tässä nyt puhutaan syvällisiä videossa enää mitään ihmeellistä. Että tässä oli taas tämänkertaisia ajatuksia. Mä en tiedä, että tuunko mä tekemään joka kuukausi nyt puhutaan syvällisiä videon, niin kuin alun perin tää videosarja oli tarkoitettu. Musta tuntuu, että mä teen nyt puhutaan syvällisiä videon aina vaan silloin, kun oikeasti mulla on tarve jostain puhua, jotain kertoa. Ja nyt tällä hetkellä olisi tarve, mutta seuraava kerta voi mennä sitten tyyliin kesäksi, kesän jälkeen, ehkä ensi jouluun, että en ota mitään varsinaista aikataulutusta tähän. Mutta hei, nyt kun mulla on ollut kaiken näköisiä näitä uusia ja tämmöisiä vanhempia projekteja, ne on tuotu uudelleen kuitenkin näitä YouTube-projekteja, niin nyt kun mä oon aika lailla taputellut ne kaikki pois, niin mä alan nyt olemaan taas ns. Normaalissa päiväjärjestyksessä niin noiden videoiden suhteen. Ja mä oon hyvin innossani siitä, koska mulla on läjäpäin ideoita, mitä haluan taas alkaa toteuttamaan. Ja nyt pitäisi vaan niinku miettiä, millä tavalla mä toteuttaisin sen ja mistä mä aloittaisin. Mutta hei, te tuutte näkemään, mitä sieltä on tulossa. Mä oon törkeen innossani siitä. Mutta hei, kiitoksia just sulle, jos jaksoit katsoa tänne asti tätä videota ja löysit tästä videosta jotain mielenkiintoista. Mä toivoisin, että sä jaksaisit jättää kommentin tuonne alas ja kertoa vähän omia mielipiteitäsi näistä mun jutuista, mitä mä kerroin. Tai ihan vaan jotain, että niin, jätä mitä tulee mieleen. Ja jos teet jonkun hauskaa freestyle-lajin tai jotain, mitä mä voisin alkaa harjoittelemaan, saa myös suositella niitä. Mutta niin, jättäkää ehdottomasti omia mielipiteitäne näistä asioista, mistä mä äsken puhuin kameran edessä. Mulla alkaa kieli mennä jo niin solmuun, mä oon puhunut niin kauan, että täytyy oikeasti alkaa lopettaa tai jotain. Mutta hei, tässä oli taas rauhallisempi Joona, mutta nyt me aletaan takaisin menemään Zone VD-moodiin. Ja morjesta vaan kaikki! Palataan jälleen seuraavassa videossa, ei mitään hajua mitä sä näet tulossa, mutta me nähdään taas siellä, joten morjesta vaan! Palataan! Mä oon vieläkin täällä.